ihan super mahtavaa päivää just sulle, joka katsoo tätä videoa ruudun toisella puolella. Mä toivon, että sulla on ollut ihan super sika mahtava päivä. Ennen kuin mä hyppään tämän videoaiheeseen, mun on pakko infoa sen verran, että mä tuun tekemään Q&A-video mun mutsin kanssa. Ja mä tiedän, moni teistä on aika haipee siitä, koska mut kysyttiin varmaan eka kerran kuin 3 vuotta sitten, että Nova, voit sä tehdä videon sun mutsin kaa? Me halutaan kysyä sieltä kysymyksiä, että miten se on tuonut tommosen Tampion maailmaa ja miten se on elänyt sen kaa ja niinku you know, ihan perussettiä. Mutta mä toivon, että joulu meni hyvin ja te saitte lahjaksi kaikkea, mitä te olette halunnut. Koska kyllä te tiedätte, lahjat on joulun tärkein asia. Ei se yhdessä olo, vaan se materia. Se oli vitsi. Mä sain lahjaksi boksereita, sit mä sain sukkia. Sitten mä sain shampoota. Mä en tiedä, kuin epähygienisen mun vanhemmat pitää mua. Mut niinku joo, ne osti mulle shampoota. Tänä mä aletaan reagoida pilalle hemmoteltuihin lapsiin. Aika klassikko setti mun kanavalla. Semmosiin lapsiin, jotka avaa niitten joululahjan ja sitten pettyy niihin. Ja sinne saa raivarit ja polttaa koko taloja ja joulukuusen. Siinä on meille viihdettä. Jos sä tykkää tästä videosta, niin sä saat maailman siisteimmän vessan pöntön. Aina kun sä käyt paskalla, sä saat euron. Let's go! Craig, what do you think? Thunderbolt display? That's crap! No, seriously, you guys... You're gonna give me a Thunderbolt display, that's the worst gift ever. Tää pikkusiskoa tuolla taustalla silleen, että mitä helvettiä. Ainut mitä mä sain oli joku ponikirjaa, pari tarraa. Sä saat Apple-tuotteja ja sä oot silti vihane. Come on! Mäkin voin soittaa mun äitille. Hei äiti, arvaa mitä? Ne sukat, mitkä sanoit mulle joululahjaksi, mä astuin paskaan niille. Tiedätkö miksi? Koska se on paska lahja. Mä oisin halunnut 1000 euroa käteisen. You've been really good this season, right? Mm-hmm. Yeah, and you behave very good today? Alright, we decided that we're gonna give you a couple of your presents early. Alright, now you can open them the same time, okay? Ready? Go! Tuli vaan muuten mieleen, että mun mielestä on maailman tyhmin pakata joululahjoja. Niin mun mielestä ne pitäisi antaa jossain semmosessa pussista jossain. Ihan vaan sen takia, että kun sä paketoit jengillä lahjoja ja sä teet sen tunteella ja siinä on sun kädenjälki siinä paketissa ja sä oot antanut sun koko sydämen sille paketille. Ja sit kun sä annat sen sille ihmiselle, kenestä sä välität yli kaiken, niin se vaan repii sen paskan auki. Mitä järkeä siinä on? We were talking before and you pointed, you said that's what I want. And mom showed me. Prisik, up on the couch, bud. That's what you wanted. No, I didn't. Yes, you did. That's what you said you wanted. What is this? Open it up, Fabrizio. No! Oh my god, toi faija on hirveä. Siis se osti sen muksulle tasan päinvastaisia asioita, mitä ne haluu. Nää pojat selvästi näyttää siltä, että ne on venannut tai pelikonsolia tai peliä. Ja toi faija on niin kusipää, että se tiesi tän reaktion, niin se otti vielä kameran tälleen valmiiksi. Että se voi kuvaa tän itkukohtauksen, mikä nämä lapset saa. Mä vihaisin mun vanhempi, jos ne olis tehnyt mulle tälle. What's the matter? Fabrizio, hold it up. Let me see your present. Tää ja ottaa se vaan ihan iisisti. Se vaan nauraa. Se tietää, että on vaan pelkkä cap. Ja tää toinen on ihan murtunut. What's the matter? Se on hauskaa, kun itelle on lapsi, niin näille on niin helppo nauraa, mutta siis mä voin kuvitella vaan, miltä se tuntuu, että sä ostat sun lapselle lahjan ja se reaktio on tämmönen. Mutta ei mitään, ihan hauska pränkki. Okay, fine, you can have it. Here. No, I'm kidding. I hate you! Tää lapsi haluaa sen lahjan etuajassa. Pitää ottaa iltaa asti. Aluksi me syödään. Sitten me katsotaan joululeffoi. Sitten me taas syödään. Sitten me katsotaan taas lisää joululeffoi. Sitten me käydään saunassa. Sitten me käydään suihkussa. Sitten me käydään ulkona. Sitten me avataan lahjat. Meillä ainakin tehtiin lapsen tälleen. Että me venytetään niin helvetin pitkälle sitä, kun ikinä pystyy. Ja just silloin, kun minä ja mun siskot ollaan luovuttamassa, niin me saadaan ne lahjat. I love you! I love you! I love you! Okei, okay, eli se on vissiin saamassa jotain tietokonetta lahjaksi, tai se haluu tietokoneen lahjaksi. Ja se on valmiin heittelee ihmisiä muovileluilla, jos ei saa sitä. Ja huutaa niin, että koko naapurusto alkaa vi***aa. Ai että, ihana joulu. I went and spent an hour in the store getting you a phone. You shouldn't have done it. You shouldn't have Wait, done it. Alice, are you mad about getting an iPhone? It's a 3. A front camera!
How mad are you? Wait, what type of phone is it? Is it at least a 3S or is it just a 3? Shut up. How old is it? Realize you're crying over a phone? Shut up! Siis come on, et sä voi vaan olla kiitollinen siitä, mitä sait. Tää tyttö kuitenkin sai niinku iPhonein lahjaksi. Ja joo, se on 3 tai 3S, mikä oli varmaan uusimpia Apple-tuotteet tähän aikaan, kun tää tehtiin. Mut ei just se uusin, jonka takia tää muija nyt on ihan paskana. Mulla on iPhone X, mulla ei oo uusint iPhonea, mut you know, tää riittää silleen, että mä pystyn päivittelemään IG:tä. Ota se haltuun by the way. Mä pystyn päivittelemään Snappia, seuraa mua sielläkin. Mitä muut mä tarviin? Ehkä kavereit ja sosiaalisen elämän, mut nyt puhutaan kännyköistä. Mut niinku oikeesti, come on! Okei, mä jotenkin fiilaan tätä poikaa. Se ei halua tulla vanhemmaksi. Se vaan puhaltaa se synttärikynttilä. Mähän en täytä 6. Mä haluan pysyä 5-vuotiaan aina. Sori äijä, se ei vaan mene silleen. I got in a fight with my mom. This is the phone I wanted. Samsung Galaxy S6 Edge Plus. And this is the phone I got. Samsung Galaxy S6. So, that made me really angry. And, I broke one of my MacBooks. The reason I need 4 MacBooks is because this one's for sending messages, this one's for receiving messages, this one is for blocking messages, and then this one right here is for leaving messages on scene. Okei, se siis suuttui sen mutsille, koska se mutsi osti pienemmän kännykän, minkä se olisi halunnut. Sitten sillä on niinku 4 MacBookia tossa. Se rikkoi yhden niistä MacBookeista, mitä se olisi oikeasti todellakin tarvinnut, koska sillä on MacBookin niinku erikseen viestien lähettämiseen, blokkaamiseen, kattomiseen tai jotain. Onhan toi nyt perseestä, että sun mutsi saa sut niin vihaseksi, että sä rikot yhden sun 4 MacBookista. Ja se syy vielä kaiken lisäksi on se, että se osti sulle pienemmän kännykän, minkä sä halusi. Niinku mutsi, come on! Look at it. What's wrong with that phone? What is this? Is this from 2008? Are you freaking serious right now? Baby, it's got a SIM card, a battery, everything. What? That's the top of the line LG. Here. You know what I wanted. Give me the real phone. All right, open this one then. Perusvanhemmat silleen. No, mut siinä on akku ja sä pystyt lähettää tekstiviestin, I mean. Kun mä olin nuori, mä ajattiin pelkkää ylämäkeä 500 kilometriä, että me päästiin sanoa moi meidän kaverille. Mut kun sille ei voi pelaa 8-ball-poolia tai Among Usiin. Ahaa, okei, okay, joo. Mun lapset on siis aivan kuolleita. Kun on kivikautinen kännykkä. Mikä tää edes on? Tää on kivi. Ei tää puhelin. Mitä sä teet? Missä on mun iPhone 100? Come on! Mun mummi käytti tämmöstä soda-aikas. Eikä siinä ollut tarpeeksi nettiä tälle päivälle. Ja muistakaa aina, että joulussa on tärkeintä oikeesti se yhdessäolo, ei ne lahjat. Ei kannata oikeastaan antaa liikaa arvoa jollekin materiaalille. Koska jossain vaiheessa sun elämää sä voit aina ostaa uuden, se menee joskus rikki tai jotain tällaista. Sä et voi korvaa sun perhettä. Sulla on vaan yksi semmonen. Arvosta sitä. Kiitti kaikille, jotka tsekkasivat tämän videon. Laitakaa Q&A-kysymyksiä mulle ja mun mutsille, niin me vastataan niihin. Moi moi!